No niin, tervetuloa Kalastaja 7 4. YouTube-videolle. Tänään olisi aiheena Q&A-video, eli kysymykset ja vastaukset video siis. Tässä nyt on kestänyt aika kauan silleen, että mä oon saanut tämän videon tehtyä, ollut tosi kiireistä niin kuin koulun puolesta ja muutenkin elämässä on ollut kaikenlaista tässä, niin kuin kandin tekoa ja nyt on menossa kurssi, joka on niin kuin aika vaativa silleen, niin niihin on mennyt aikaa ja mä haluan silleen tehdä näitä videoita niin kuin omaa tahtia, että en mä ota niin kuin mitään aikataulua enkä mitään näistä, että mä teen näitä vaan sitten silloin, kun mua huvittaa. Mut joo, mä sain siis sain tällaisen mikin tähän, voin näyttää sen tosta. Tällaisen mikin, tää tulee niinku puhelimeen kiinni, mutta mä tarvin tuohon iPhoneen USB-C-adapteri, kun tässä on tää 3.5 liitäntä. Ja sitten kävikin ilmi, että tää adapteri, niin se ei tue mikrofonitoimintoa. Niin tää video vielä mennään ilman kunnollista mikkiä, että pelkästään toi puhelimen mikki, mutta toivottavasti toi on ihan ok. Joo, mä varmaan laitan tuohon taustalle jonkun pelimontaken pyörimään. Mä nauhoitin noin vastaukset ja sitten joku pelimontake siihen. Mä en vielä tiedä, minkä mä laitan siihen. Voi olla, että tulee joku zombie-klippi tai Minecraft-klippi tai joku siihen, mutta... Ja kiitos kaikille kysymyksistä. Oli hyviä kysymyksiä. Osa oli sitten sellaisia, että joihin ei edes voinut vastata, mutta oltaisiin cancelöity, jos mä vastaan niihin, niin omalla naamalla niihin ei voi vastaa. Joo, mennään tällä eteenpäin ja ei muuta kuin videoon. No niin, aloitetaan vastaan teidän kysymyksiin. Täällä olisi ensimmäisenä tällainen kysymys, kun pitäisikö mun hommata perhandilaiskoira? Niin ehdottomasti kannattaa hommata. Nehän on aika isoja, niin mieluummin sellainen kuin joku pieni spanieli. Todellakin hommaat se. Sitten lemppari-hamppari-ainekset. No, sanotaanko pihvi, pekoni ja joku hyvä majoneesi sinne väliin. Sitten lempihampurilainen. No mennään Whopperilla. Burger Kingin Whopperi. Mä joskus olen saanut ruokamyrkytyksen Thaimaassa, Bangkokissa Whopperista. Joku 10 vuotta sitten ja mä jouduin. Joku 3 päivää mä olin Bangkokin sairaalassa tiputuksessa vitun Whopperin takia, mutta kyllä me silti mennään sillä. Sitten kuvaile sun unelmanainen. Joku on kysynyt multa tätä samaa kysymystä joskus aikaisemminkin ja mä sanoin hänelle sitten, että siinä on 3 asiaa. Se on kaunis, sillä ei ole poikaystävää ja sillä ei ole mielenterveysongelmia. Niin kyllä me tuolla samalla mennään vielä, mutta siihen voisi vielä lisää tuohon listaan, että niin kuin luonnekin on aika tärkeä, että kaunis, ei poikaystävää, ei mielenterveysongelmia, hyvä luonne. Sitten top 3 elokuvaa. Tähän voisi sanoa silleen kaikkia tällaisia suosittuja leffoja, jotka on tosi hyviä kanssa. Joku Interstellar, Pulp Fiction, onhan näitä esim. Rita Hayworth, Avainpakoon, Kummisetä ja Yhden ritari. Niin. Mutta joo, mä ajattelin sanoa tähän vähän sellaisia ei niin yleisiä, että jos joku täällä katsojista niin haluaa katsoa nämä, ei ole varmaan hirveän moni nähnyt näitä, niin suosittelen. Ekana olisi sellainen kuin The Man from Earth, tosi hyvä leffa. Siinä on aika paljon niinku dialogia ja niinku puhetta, että siinä ei ole mun mielestä se kaikki tapahtui yhdessä huoneessa. Ja ei ole mitään actionia eikä mitään siinä. Sitten sellainen kuin The Fountain, siinä on Hugh Jackman, tosi hyvä leffa. Ja sitten I Origins, joo. Sitten top 3 musa, niin varmaan kaikista eniten mun elämän aikana, niin mä oon kuunnellut Eminemia ja Metallicaa. Et mä sanon ne, mutta sitten mä kuuntelen aika paljon niinku suomalaista musiikkia myös, räppiä ja elektronista musiikkia. Et heitään siihen vaikka Fred Again mukaan niinku elektronisen musiikin puolelta. Et
joo, top 3, niin Eminem, Metallica ja Fred Again. En mä sano ketään suomalaista. Joo. Jos saunoo paljon, kumpi on parempi? Kerta vai jatkuva lämmitteinen kiuas? No siis kertalämmitteinen joku puukiuas, niin sehän on aina kaikista paras, mutta jos sä niin kuin joka päivä saunat jatkuvasti, niin kyllä se sitten kaikista helpoin on niin kuin, sit sähkökiuas, niin kuin jatkuva lämmitteinen, mutta toikin vähän niin riippuu niin paljon siitä sun miljööstä, että oot sä jossain mökillä, saunat siellä paljon, niin sittenhän joku puukiuas on niin 100 kertaa parempi, mutta jos sä oot sun kämpillä keskustassa, niin eihän siellä edes voi olla tyyliin mitään puukiuasta, niin kyllä sitten jatkuva lämmitteinen sähkökiuas. Niin. Sitten, miten se neitsyys lähti? No sehän lähti silleen, että mä olin mun kotipileissä Jämsässä, järjestin kotipileet siellä 14-vuotiaana. Se lähti sen aikaisen tyttöystävän kanssa mun äitin sängyssä jo siellä. Sitten body count, se on siinä 40 paikkeilla, ihan mahdoton tarkkaan sanoa. Siinä on 5 maksullista, että jos ne haluaa droppaa pois laskuista, niin sanotaan sitten 3-5. Montako korpoa pystyt vetämään yhdessä illassa? Sanotaan, että juot pelkästään korpojuomia ja pokeripelit on alkanut kello 19. No, seltzer ja lonkero, niin ne on niinku parhaita, helpoimpia juo korvossa. Että kaljaa on tosi vaikea mun juo niinku ykkösellä montaa ainakaan. Mutta ehkä joku, jos aloittaa ihan nollista ja ei juo mitään muuta kuin ykkösellä korvossa juomia, niin kyllä mä varmaan 10 seltzeriä tai lonkeroa pystyn juomaan yhdessä illassa. Sitten, milloin Siipiveikkojen Kamikatse Hot Wings-haaste? Mä ajattelin, että jos tää video saa 10 tykkäystä, niin seuraava video siis, niin se on kun mä vedän Siipiveikkojen Kamikatse Hot Wingsi. Et mä just katsoin, niin Turku on tullut toi Siipiveikot ja sieltä saa Kamikatse Hot Wings juttua tilattua tänne kämpille, niin se on mun ensi video. Jos 10 tykkäystä tulee tähän, niin sit mä teen ton. Seuraava kysymys. Hienoin yksittäinen kalamuisto ja hienoin kalareissu. No, ehdottomasti varmaan yksittäinen kalamuisto on se, kun mä sain viime kesänä Atlantin lohe kevolta, niin kyllä se varmasti on hienoa. Se kaikki väsytys ja se, kun se vihdoin tuli ylös sieltä ja se oli vaan jotain niin täydellistä. Ja hienoin kalareissu, niin niitä on niin monia ja jokainen on sille omalla tavalla niin hieno, mutta hienoimpia on viime kesän Kaldoaivin poikien kanssa siellä vaellus ja kalastus siellä ja se, kun mä oon ollut Inarijärvellä viikon vetämässä siellä ja nukuttiin saaressa yöt ja sitten kalastettiin koko päivä siellä ja taimenta tuli tosi paljon ja se oli kans tosi jees. Ja sitten ihan mikä vaan niin kuin mun iskän kanssa noista Lapin reissuista tai ulkomaan reissuista, niin kun me ollaan kalastettu siellä, niin ne on kyllä hienoja. Tosi vaikea verrata keskenään. Sitten tarinatuokio Opexin kaverisitseistä. Tämähän on vähän silleen, kyllähän kaikki varmaan tietää, mitä on tapahtunut. Että en mä nyt varmaan silleen jaa tätä niin kuin kaikille nähtäviksi nettiin, että mitä siellä on tapahtunut. Se on vähän silleen kontroversaali aihe. Mutta mä voin kertoa, että miten mä oon tavannut Juho, jonka kanssa mä oon ollut siellä kaverisitsellä. Niin oliko se 2024? Taisi olla. Ehkä, taisi olla, joo, oli se. Oli tulossa jostain bileistä, olin tulossa tähän kämpille. Oli just se yöaikana oli satanut tosi paljon niin kuin lunta täällä Turussa. Kaikki oli ihan lumessa ja oli vielä joku -10 astetta, että oli joku takatalvi tullut tai jotain vastaavaa sillä. Ja kävelen sitten siinä himaan ja olin tuossa pizzerian kohdalla ja sitten katsoin, kun joku äijä haalarit päällä tulee
taksista ulos keskellä tota katua ja jotain siinä hoipertelee mun eessä ja kaatuu suoraan tuohon mun lähiojaan, kaatuu sinne makaamaan ja mä olin sille äijälle, että hei, että ootko sä kunnossa, että pitääkö mun soittaa ambulanssi sulle, että tuun nukkuun tuohon mun sohvalle, että muuten sä et kyllä selviä tältä himaa ja sulle pitää joku kyyti soittaa johonkin, niin ei mitään. Ei Juhon puheesta oikein saanut mitään selvää eikä mitään. Sitten tuli tuohon mun sohvan nukkuun ja mä sanoin sitä katulapseksi silloin, kun oli vähän niin kuin mä olin pelastanut jonkun kodittama katulapsen tosta kadulta mun kämpille, niin ei mitään sitten siinä jotain illalla sekoiltiin ja varmaan joku pari pisseä juotiin siinä ja sammuttiin. Ja sitten aamulla bondattiin aika hyvin, että kävi ilmi, että meillä on niinku samanlaisia mielenkiinnon kohteita, niinku vaikka leffat ja musiikki, niin ei siinä sitten. Ja molemmat on sillä tykkää ottaa aika rankalla kädellä kaljaa, niin lähdettiin sitten aamulla hakemaan vielä parit tasoittavat tuosta lähikaupasta. Ja ei siinä, sitten Juha lähti jossain kohtaa päivän mittaan himaa ja mä jäin tähän kaljottelemaan yksin kämpille. Ja sitten soittelin videopuhelua, soiteltiin Simon kanssa tonne Tampereen suunnalle, niin sehän meni sitten siihen, että Simon kanssa ruvettiin ryyppää sitten videopuhelun välillä niin kuin mulle D2 siinä. Se oli niin kuin joku ihan random, joku tiistai tai keskiviikko tai joku tollain viikonpäivä. Ei siinä, sitten oltiin niin kuin illalla mä olin aika tuhdeissa kunnoissa siinä ja mun piti lähteä noihin opiskelijapileisiin tuohon Vegasiin, kun siellä oli jotain tuttuja oli siellä, niin mä olisin lähtenyt niitten kanssa sinne, niin olin laittamassa siinä vaatteita päälle ja laitoin sen sitten niin kuin sanoin Simolle, että katsoppa tää Simo, laitoin sitten se puhelimen, niin kuin sen videopuhelun kuvaa mua ja sitä kun mä koitan hyppää tuohon mun kattolamppuun ja koitan niin kuin puskea sitä päällä. Otin sitten siinä kunnon vauhdit ja suoraan ohi tosta lampusta ja suoraan mun pöydän kulmaan ja sehän sitten pää aukesi siinä ja joudun soittaa itselleni ambulanssia. Sitten ilta loppui siihen, kun mä olin tyksissä tikattavana. Niin. Joo, aika moni tietää ton varmaan niin jo. Sitten kerro joku kännäystarina, mitä suurin osa katsojista ei tiedä. Mä mietin tuossa aikaisemmin, niin siis aika moni tietää jo niin kuin aika lailla kaikki pahimmat kännäystarinat, mitä mulla on ollut. Kaikki Thaimaan setit ja kaikki lähellä kuolemaa keissit ja sun muuta, mutta mä ajattelin, että mä kerron Puolasta. Me oltiin yllätys, että Joken kanssa taas Puolassa. Ne oli jotkut mun iskän varpajaiset järjestettiin siellä. Siellä oli niinku minä, Jokke, iskä, sitten iskän pari kaveria. Kaikki oltiin aika alkoholiin meneviä siinä ryhmässä, niin lähdettiin sitten johonkin kuppilaan lähdettiin istumaan iltaan. Oltiin aloiteltu ihan hyvin siinä ja sitten lähdettiin parille pisselle johonkin paikalliseen istumaan iltaa ja ei siinä sitten. Kaljaa juotiin siinä ja sitten jossain kohtaa koettiin sillä, että no lähdetään nyt käymään jossain muualla, että otetaan lasku tästä pöytään. Ei saatana, eihän sitä laskua saanut siitä. Ravintola oli jotenkin niin täynnä ja niin vähän tarjoilijoita tai jotain. Eihän kukaan antanut meille mitään laskua eikä mitään. Oltiin sitten sellainen ihan perussuomalaisia turisteja oltiin. Lähdettiin sitten vaan menee siitä mestasta, että vittuuks me jää tähän venään. Että jos kukaan ei palvele meitä, niin lähdetään vaan meneen tästä. Ja mentiin siihen kadulle ja vähän eteenpäin käveltiin sitä ja löydettiin siis strippibaari siitä ja ei mitään. Saatiin niin hyvä tarjous, että oli joku parikymmentä euroa saatiin istua pöydässä ja juo vodkaa. Meille tuotiin sitten vodkapullo pöytään. 20 se vaan maksoi sellainen 1,5 litran vodkapullo. Niin. Siinä sitten katseltiin kauniita naisia ja juotiin vodkaa siellä strippibaarissa. Ja se oli siis sellainen sumunen mesta, että siellä oli niinku jotain savukoneita sun muuta. Sitten yhtäkkiä mä huomaan, kun alkaa niinku punaisia laasereita menee siellä niinku tanssilattialla sillä, että no ei kyllä tuu mistään laserkoneista eikä mitään. Toi näyttää ihan niinku punapistetähtäimiä. Sehän sitten kävikin ilmi, että sinnehän tuli joku 10 swattipoliisia, tuli sinne strippibaariin etsimään meille. Niillä oli siis niinku ihan
pistoolit ja MP5 vedettynä niin kuin ampumavalmiuteen siihen niin, ja punapistetähtäimet oli niillä se päällä. Ja tuli etsiä meitä siitä. Ja, ne otti meidät sitten siihen ulos kadulle ja sitten siihen tuli joku konstaapeli tuli siihen ja sanoi, että meillä on jäänyt toi lasku maksamatta tuosta kadun toiselta puolelta olevasta ravintolasta. Että joku keissihän siinä oli, että ne luuli meitä niin kuin joksikin rikollisiksi tai jotain. Tai sitten se strippibaari oli jonkun mafia-omistuksessa tai jotain. Kun siinä kadulla siis siinä oli varmaan joku 8 poliisipartioa ja se koko katu oli suljettu meidän takia. Niin joku suurempi keissihän siinä sitten oli, mutta ei siinä sitten maksettiin se lasku sinne ravintolaan. Ja lähdettiin sitten takaisin johonkin strippibaariin vissiin siitä tai jotain, en mä oikein muista, mutta joo, sitten viimeinen kysymys. Tämähän oli niinku tällainen aika ilmiselvä, että joku tulee kysyä tätä multa. Ootko ikinä imennyt slaikkaa Thaimaassa? No siis, tämähän on niinku silleen monta eri näkökulmaa. Ja monella ihmisellä on niinku eri mielipiteitä tästä. Mutta siis mun mielipide on se, että mä en kyllä imennyt slaikkaa, että munhan se pitäisi niinku parhaiten tietää, mutta ei se välttämättä aina mene sillä. Me oltiin Jokenkaan Nana Platsalla, se on siis sellainen huora platsa, joka on täynnä ladyboyta. Me oltiin siellä sitten niinku sellainen iso aukio, missä on eri ravintoloita ja siinä juotiin sitten kaljaa ja lähdin käymään sitten jossain kusella jossain sellaisen ravintola jossain takahuoneessa, lähdin käymään kusella, että siellä oli vissiin ainut vessa, niin ei mitään, päädyin sitten sinne vessaan ja yhtäkkiä siihen vaan tuli kauhean joukko niitä ladyboyta tuli sinne vessaan. Ne tuli sitten kuselle siihen mun viereen ja katsoin sitten sitä sen slaikkaa siinä mun vieressä ja jostain syystä mä olin niinku luullut, että ladyboy on niinku sellainen, jolla on, niinku en mä tiedä miksi mä luulin edes sellaista, että sillä on niinku jotenkin jollain kirurgisella toimenpiteellä niinku liitetty muna, niinku sillä, että se on alun perin ollut nainen, mutta nämä on niinku alun perin miehiä. Että totta kai se sen muna on aito. Niin mä luulin, että se ei ole aito silloin, niin sit mä olin silleen, että onko toi aito, että sitten se oli silleen, että no totta kai se on aito, että haluatko koskea siihen. Ja, että miten tää oikeasti meni, niin mun mielestä mä vaan koskin siihen, että mä en tehnyt mitään muuta. Että mä vaan koskin siihen. Ja sit se mun mielestä koitti imeä mun munaa, että se tuli niinku polvilleen siihen mun viereen ja en tietenkään antanut se imeä mun slaikkaa. Ja sit mä vaan lähdin pois sieltä, että mitään muuta en tehnyt, kun koskin siihen se ladyboyn slaikkaa, mutta tästäkin on niinku monta eri versioa ja en mä tiedä miksi mä sit sanoin, että mä oon imennyt sitä se slaikkaa. Niin, mutta ehkä mä näytän tähän sellaisen pätkän sieltä, että ehkä niinku video kertoo, jos kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, niin ehkä sitten video kertoo enemmän kuin 1000 kuvaa. Niin. No, siinä oli nyt vastaukset noihin kysymyksiin. Toivottavasti kaikki tykkäs vastauksista ja toivottavasti tykkäsitte videosta ja muistakaa antaa peukkuu videolle. Ja jos mä saan 10 tykkäystä tähän videoon, niin seuraava video on se Siipiveikkojen Kamikatse haaste. Mä oon silleen, että kyllä mä nyt silleen tulista voin syyä, mutta ei silleen, en mä hirveästi tykkää siitä. Ja musta tuntuu, että jos mä vedän sen Kamikatse haasteen, niin sit tulee aika paha. Niin muistakaa tykkää, niin saahan tehtyä se. Joo, ei muuta kuin kiitos kun katsoit ja muista kommentoida ja antaa jotain palautetta tähän ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.